1-0 Kotkalta takkiin. Pelillisistä seikoista on vähän huono tällä hetkellä puhua, että semmoinen tunnekuun myrsky tuolla sisällä sekä itsellä että pelaajilla varmasti tällä hetkellä on. Nöyryttävä olo tällä hetkellä. Juhannus ja ei ole tehty maalia kotikentällä. Meidän ei auta muuta kuin uskoa, että laiva kääntyy ja jatkaa työntekoa tuolla reenikentällä.